avustusmettä tuosta 150 metriä suoraan tähän tästä. Ai löysi tästä yli. Tästä yli. Ai voi. Varmaan 7 riekkoa, ainakin 3 mettoa, 2 teertä, 1 hirvi emää ja 2 poikasta. On sulla ollut... Ja mahdollisesti niinku yhteensä 5 nyt mettohavaintoita, mutta ainakin 3 eri. Ja monta repussa? Ei yhtä. Mm. Onko riekkoja? Ei mitään. Pääsit kammatilanteessa? 2 kertaa. Tervetuloa, Lämpsi. Hyyko oli hyvä. Satana! Koppelo!
Ili tänne! Tänne näin! Tuolla. Noudan. Etsit. Hyvä. Tuu tänne. Pointi tänne. Hyvä tyttö. Hyvä. Fine. No niin, katsotaan paljonko muita. Tultiin tuolta takaa-ajan reissulta ja reppu on tuossa ollut koko ajan ja yritettiin ampua niitä teeriä, mitkä oli tuolla, niin tähän kun tultiin, niin tuosta puusta lähti teeri. Ei sen väliä, ei ole patruunoitakaan, mutta ihan on niinku mielenkiintoinen, että olisi alun perinkin voinut ampua tätä, mikä oli tässä. Vai semmoista. Ei mitään järkiä. Kiitos sinusta metsästyspäivästä. Tule tänne. Tänne päin. Nyt! Tänne näin. Mä nostan. Inni tänne. Nyt! Tänne näin. Tule.